Holger! Niels, long time no see! Pitkä aika, ei merta! Huumori seis, aika rientää. Tässä pitääkin jo mennä. Mutta ennen sitä, mä olen pikku tiku, mä olen pikku taku. On työnämme ja huvinamme terhojen vain haku. Lallati lallati la, hauska metsässä on asustaa. Tosiaan pitää mennä, mutta sano Ingridille terveisiä. Sinä myös. Hei. Hei. Nyt kun on ollut niin hirveen hyvät perskeet tähän mennessä, niin pikkusen ois muutkin keksii jotain ohjelmaa. Oisko sulla jotain hyviä ideoita? Soita lihaa, Köt. Hei, hei! Jos sä soitat sen levyn, niin sä kuolet! No ei. Onhan mulla se levy! Väärä levy. Otetaan toi. Titin toivoma. Mitä mä sanoin?